Moi! Tiedät varmaan, että liikkumista pitäisi lisätä. Ja oot varmasti kuullut, että paikallaanoloa pitäisi vähentää. Mutta kumpaanko sä itse asiassa kiinnität enemmän huomiota? Näihin asioihin saat ehkä tämänpäiväisestä Itsestähden jaksosta vastauksia. Tuu mukaan! Valitettavasti meidän yhteiskunnassa vallitsee istumista tukeva kulttuuri. Istumista tulee päivittäin jo päiväkodissa, koulussa, mutta myös töissä, automatkoilla ja kotona. Finterveys 2017 tutkimuksen mukaan keskimäärin suomalainen mies istuu päivässä 7 tuntia 41 minuuttia, ja puolestaan naiset istuvat keskimäärin 7 tuntia ja 11 minuuttia. Se on aika paljon, kun mietitään montako tuntia päivässä on nukkumisen lisäksi jäljellä. Paikallaanololla ja istumisellakin on kyllä paikkansa meidän päivissä osana lepoa ja palautumista, mutta liiallinen istuminen on haitaksi terveydelle. Nimenomaan nämä pitkäkestoiset istumis- ja paikallaanolojaksot haastavat muun muassa meidän tuki- ja liikuntaelimistön toimintakykyä ja ovat riski muun muassa erilaisille sairauksille, kuten diabetes kakkoselle ja masennukselle. Puolestaan paikallaanolon vähentämisen hyötyjä on useita ja totta kai aina se pienikin liike on fyysiselle terveydelle hyväksi. Mutta sen lisäksi muun muassa meidän selkä voi paremmin, meidän mieliala on parempi ja vireystaso on paljon korkeammalla. On myös tutkittu, että oppimistulokset paranevat, kun saadaan välillä liikettä ja happea aivoille. Meidän aineenvaihdunta ja energiankulutus pysyvät tasaisempina ja yllä. Ja totta kai meidän toimintakykykin pysyy hyvänä ja esimerkiksi seniori-ikäiset pystyvät asua paljon pidempään omassa kodissansa. Kysyinkin jo aluksi, että kumpaanko kiinnität enemmän huomiota arjessasi, liikunnan lisäämiseen vai paikallaanolon vähentämiseen? Itse asiassa varsinkin niille ihmisille, joille liikkuminen on jäänyt jostain syystä vähäiseksi, eikä liikkumissuositukset täyty tällä hetkellä, olisi todella tärkeää kiinnittää huomiota edes siihen paikallaanolon vähentämiseen. Eli sitä kautta saataisiin sitä aktiivisuutta päiviin. Ja oikeastaan voi ollakin, että se aktiivinen arki on paljon parempi vaihtoehto terveyden kannalta kuin se, että käyt vaikkapa 2 kertaa viikossa tunnin spinning-tunnilla ja muun ajan istut ja olet paikallaan. Eli voi olla jopa, että se arkiaktiivinen kotona touhuava ihminen voi paljon paremmin kuin se, joka harrastaa ihan liikuntaa. Näetkö sä mahdollisuuksia sun arjessa vähentää paikallaanoloa ja vaihtaa asentoa? Esimerkiksi töissä vaihtele työskentelyasentoa. Ja jos mahdollista, työskentele välillä vaikkapa seisten. Voit myös vaihteeksi pitää kävelypalavereita tai edes puhelujen ajan seistä ja kävellä. Voit myös ladata itsellesi taukojumppaohjelman tietokoneelle tai laittaa puhelimeen herätyksen, että hei, nyt olisi aika tehdä pientä liikettä työpäivän aikana. Asiointimatkat. Hyödynnä ihmeessä kävely- ja pyöräilymahdollisuutta, mutta jos ei sulla sitä ole, niin jätä auto edes hieman kauemmaksi kaupan ovesta. Ja jos mahdollista, aina käytä portaita hissin sijaan. No entäpä siellä kotioloissa? Kyllä sielläkin vaan tulee istuttua. Joten hyödynnä esimerkiksi televisiota katsoessa mainoskatkot liikkeeseen. Ja totta kai kaikenlaiset kotityöt, kuten siivoaminen ja ulkona touhuaminen, ovat myös hyvää kropan aktivointia. Lisäksi lähde rohkeasti liikkumaan myös
lasten kanssa vaikkapa ulkotouhuihin. Ja lapset ja nuoret, heitä kannattaakin kannustaa myös liikkumaan, että oppisivat sen pienestä pitäen. Esimerkiksi koulumatkat on hyvä kulkea kävellen, pyörällä tai vaikkapa potkulaudalla. Ja kannattaa kiinnittää huomiota siihen, että jos vanhempana toistuvasti kiellät liikkumisen aktiivisen tekemisen sisällä, niin onko se oikeasti kannattavaa? Ehkäpä niistä olohuoneen sohvatyynystä voisikin tehdä temppuradan. Ja sitten kun se ruutuaika tulee ajalliseksi teidän perheessä, niin kannattaa tehdä jonkinlainen sopimus ja keksiä yhdessä jotain muuta tekemistä myös sille ruutu- ja peliajalle. Kannusta siis työyhteisöäsi ja läheisiä valitsemaan paikallaanolon tauottaminen. Keksikää vaikka yhdessä erilaisia tapoja, miten voisitte välttää pitkiä paikallaanolojaksoja. Tähän itsestähden jakson loppupuolelle mä haluaisin vielä vinkata 4 taukojumppaliikettä, joita voi tehdä vaikkapa siellä toimistoympäristössä tai miksei kotonakin. Tässä voi hyödyntää pöytää. Ensimmäisenä liikkeenä otetaan vähän kiertoja ylävartalolle. Lähde viemään käsiä eteen ja taakse niin, että sulla on kämmenet koko ajan ylös. Ja vaihda käsien paikkaa kainalon kautta. Eli kainalon kautta, niin silloin sulla pysyy ne kämmenet koko ajan ylhäällä. Venytät pitkälle poispäin vartalosta, jolloin saadaan hyvää kiertoa rankaan. Ja venytystä myös tuonne rinta- ja olkapääseudulle. Hyvä. Jatketaan vielä seuraava liike ylävartalon liikkeenä. Nyt voit ottaa nojaa pöytään tai myös puhdas seinän pätkä on hyvä tähän. Eli nojataan pienessä lankkuasennossa pöytään ja lähdetään täältä punnertamaan, jonka jälkeen aukaistaan käsi ja katse takaviistoon, jolloin saadaan lisää kiertoa. Mitä pystymmässä asennossa esimerkiksi seinää vasten olet, niin sitä kevyemmältä liike tuntuu. No sitten, jos on tullutkin vähän pidempi jakso istuttua, niin on hyvä, että jalat saavat myös pientä liikettä. Tee pieni kyykky, jonka jälkeen siirrä toinen jalka toisen jalan taakse ja saman puolen käsi kohottaa yläviisto, jolloin tulee tällainen pitkä venytys kyljen puolelle. Vaihda kyykyn kautta toinen puoli. Näin saadaan sinne kylkeen sitä pituutta, jos onkin vähän ehtinyt lässähtää istumisjakson aikana. Ja toisaalta saadaan myös sieltä pikkasen pakara- ja lantion seutua aktivoitua. Viimeisessä liikkeessä hyödynnetään jälleen pöydän tukea. Mennään siihen lankkuasentoon. Nostetaan polvea ylös, jolloin vatsat aktivoituvat. Potkaistaan jalka suorana taakse niin, että pakara aktivoituu. Ja tämän jälkeen voidaan vielä kumartaa pää käsien väliin niin, että takareidet venyvät jalat ollessa suorana ja painetaan päätä käsien väliin. Noustaan takaisin asentoon ja vaihdetaan puoleen. Polven nosto, pakarapotku ja venytys. Tässä saadaan aika kivasti monta lihasta työskentelemään ja hyvää liikkuvuutta ja verta kiertään koko kropassa. Toivottavasti näistä liikkeistä on hyötyä myös sulle paikallaanolon tauottamisessa. Toivonkin, että sä oot miettinyt nyt, mitä mahdollisuuksia sulla on paikallaanolon vähentämiseksi. Usein meillä itsellämme on vapaus valita se aktiivisempi tapa toimia. Valitse siis paikallaanolon tauottaminen itsestähden. Moikka!